Lähdetään nauhoittamaan, katsotaan mitä tapahtuu. No niin, tervetuloa tänne Kylähullun podcastiin. Tällä kertaa meidän vieraana on Jimi. Tervetuloa Jimi. Kiitos. Joo, onko sinulla jotain, miten haluaisit avata tämän piirin tai keskustelun? Niin, no ensinnäkin kiitän, että sain tänne tulla. Ja tätä, niin kuin itsekin mainitsit, ei tällä kertaa ole mitään suurempaa mielessä vielä, että mistä keskustellaan. Niin olen iloinen, että pystyttiin näinkin luova ja vapaa ympäristö sitten aikaan saada. Että katsotaan vähän, että mihin keskustelu menee, mihin luova virta vie. Tietysti, no siinä missä sinä et kovinkaan valmistautunut, niin en kyllä minäkään kauheasti valmistautunut. Hyvä. Et mulla ei varsinaisesti, mä oon ihan avoin. Joo. Niin. Voidaan lähteä sillä. Mä yleensä olen aina tykännyt näistä, kun mä aloitan tämmöisen keskustelun, niin mä tykkään laulaa tämmöisen buddhalaisen mantran alkuun. Kyllä. Om Mani. Hetkinen. Unohtui jo. Eikö se on Om Namo Amitabhaya Buddhaya Dhammaya Sanghaya. Om Namo Amitabhaya Buddhaya Dhammaya Sanghaya. Om Namo Amitabhaya. Om Namo Amitabhaya. Om Namo Amitabhaya Buddhaya Dhammaya Sanghaya. Kiitos. Se oli hyvä. Ja tää yleensä mä tykkään buddhalaisuudessa aina on siis harjoittanut aika paljon buddhalaista meditaatiota elämässä. Niin, mä 24-vuotiaana menin semmoiseen vipassana meditaatioretriittiin Intiassa. 10 päivää hiljaisuudessa. 10 päivää hiljaisuudessa. Joo. Siellä ei puhu kenen kanssa eikä kirjoita mitään. Se on vaan 10 tuntia meditaamista päivässä. Siis 10 päivää hiljaisuudessa. Joo. Ja 10 tuntia itse meditoimista. Kyllä. Ja saako sen 10 tunnin jälkeen sitten puhua jollekin? Ei. Se on ihan vaan jatkuvaa. Joo, se on 9 päivää hiljassa sitten. Viimeisenä päivänä viimeisen meditaation jälkeen sitten saa alkaa puhumaan. Tosi syvällinen kokemus. Varmasti. Se on, jos 10 tuntia, tämä on siis suuremmoinen saavutus. Mietin, että kuinka moni kykenee olla 10 minuuttia hiljaisuudessa. Niin. Sitä mä oon kuullut aika usein, kun on kertonut ihmiselle sitä, mutta kyllä mä itse sitten nautin tosi paljon, koska se auttoi monin paljon käsittelemään semmosia asioita, mitä mä en koskaan edes ennen tiennyt, että mä kannoin sisälläni. Niin kuin esimerkkinä mun isä kuoli, kun mä olin 14 sitten. Mulla ei ole mitään työkaluja käsitellä niitä tunteita, mitkä heräs. Ne jää silleen jumiin. Ja sitten aiheutti kaikennäköistä niin mielen tasapainon juttuja, niin kuin masennus ja ahdistus ja pakkomieltä tuli ja paniikkihäiriöt ja kaikki tämmöiset, kun se oli se tunteet, että mä en osannut käsitellä. Ja sitten siellä retriitillä mä yksi päivä huomasin, että mä oon nyt 10 vuotta mä oon kuljettanut mukana, niin kannoin siis semmoista masennusta. Mä en edes tiennyt, että mä olin niin rakentanut oman identifikaation sen masennuksen ympärille. Niin aivan, minä olen masentunut ihminen. Tällainen minä olen. Just. Ja
Jännä. Se oli tosi omituinen kokemus, kun mä huomasin, että mulla jotenkin tuli valinta, että nyt voit päästä irti siitä. Mutta sitten joku osa minusta oli niin pelossa, niin oli siis peloissa, että no hetkinen, mutta jos mä en ole masentunut, niin kuka mä olen? Joo, eikö Aivan hullua. Joo, se on hienoa. Mä haluan kysyä, että sitten sä oot pidempän aikaa tehnyt, ja mä ymmärsin, että sä oot just 18 vuotta vietet Intiassa. 7 vuotta mä olin Intiassa. Eikö 7, joo? Sä oot 7 kertaa, mutta mä oon ollut 18 vuotta asunut ulkomailla. Ei, näinhän se olikin. Niin, siinä missä itse on hetken aikaa muutaman vuoden ajan harjoittanut meditoimista. Tietysti se on ollut minulla suhteellisen intensiivistä ja käytännössä päivittäistä sen jälkeen, kun ymmärsin, että aivan tämä toimii. Todellisesti toimiikin. Niin haluan kysyä, että kuinka monta vuotta sinä olet sitten harjoittanut sisäänpäin kääntymistä? No se oli sen jälkeen mä päätin, että kun mä huomasin, että se teki mulle niin paljon hyvää se retriitti. Mä ajattelin, että mä nyt päätän, että mä aloitan tästä lähdin harjoittamaan meditaatiota joka päivä. Joka päivä? Joo, ja sitten se kesti semmoisen 11 vuotta. Siis lähes joka päivä, tietysti joskus kun mä matkustin johonkin, niin ei pystynyt, mutta melkein joka päivä, kyllä, tunnin päivässä. Tunnin päivässä. Joo. Ja tämä on hyvä, että lähtee tähän meditoimiseen, sillä itse on kokenut, että monilla ihmisillä on kaikenlaista haasteita elämässään, mitä tulee, kun olemme niin mentaalisessa vaiheessa ihmisen kehityksessä. Ja kirjaimellisesti rauhassa ottaminen, meditoiminen on avain siihen, että miten mentaaliset asiat on helpommin purettavissa. Kyllä. Ja itse koen, paljon on kirjallisuutta, paljon on ihmisiä, paljon on kaikenlaista suuntausta siihen, että halutaan kääntyä sisäänpäin, mutta sitten ei välttämättä osata tai tiedetä, miten sitä tehdään. Ja sitten kun on tämä tämmöinen uushenkinen suuntaus ja sitten paljon puhutaan vanhasta liitosta ja uudesta liitosta ja on semmoista kahtia jakoakin näissä asioissa. Mutta nyt menee vähän rönsyydyksi, mutta menkööt. Pointtini tässä on se, mitä olen itse huomannut, että ihmiset tietävät meditoimisesta, mutta se on sitten saman aikaan saattaa olla vaikeasti lähestyttävissä. Että ihmiset ei välttämättä edes ymmärrä, mitä meditoiminen on tai mitä sillä pyritään tekemään. Niin mua kiinnostaisi, että nyt kun sä oot sitä selkeästi tunnin päivässä harjoitit 11 vuotta, mikä on aika paljon mielestäni, niin mikä sun mielipide siitä on, että mitä meditoiminen on ja miksi sitä tehdään? No mun mielestä meditoiminen, täällä mä hän kääntää kameraa, se on mun mielestä vähän liian paljon osoittaa minun päin. Olisiko parempi näin? Joo, siis meditoiminen mun mielestä on sitä, että puhdistaa sen mielen kaikista niistä esteistä, mikä tulee siihen niin kuin oman itsenä oleminen. Siis ne kaikki esteet, mitkä on siihen niin kuin tiellä, että sä oot oma itsesi. Se on mielessä paljon esteitä. Ja meditaation pystyy puhdistamaan sitä mieltä. Et siihen tietysti liittyy paljon kaikennäköisiä traumaja, jotka tulee jostain, voi olla vaikka menneestä elämästäkin, tai sun vanhempien traumaja, mä oon niitä käsitellyt joskus. Tai sitten kaikennäköisiä tämmöisiä, just että jos on ilmaista tunteita, tai ei ole niin hyvän yhteydessä kehonsa kanssa, tai kaikennäköisiä asioita. Itselleni tosiaan se auttoi tosi paljon siinä, että mä ymmärsin sen yhteyden eri tunnetilojen kanssa. Niin yksi esimerkki on, että kun siellä istun monta tuntia päivässä, niin muistan joskus 3. päivänä, niin oli niin paljon kipuili mun jalassa.
sitten tuli tämmöinen negatiivinen reaktio. Mä aloin reagoimaan sen kipuun. Mä olin, että minkä takia tulee tämmöinen kipu. Ja sitten mun mieli alkoi sanoa, että ei tää ole oikein mulle, että miksi mä oon täällä, että mun pitää lähteä karkuun ja kaikkea tällaista. Että se auttaa kohtaamaan sen vastustuksen. Just näin. Ja se oli niin mielenkiintoista, kun oppii näkemään kaikkia näitä yhteyksiä. Me jossain vaiheessa, siis siinä opitaan sitä, että opitaan havaitsemaan, mitä tapahtuu, mutta ei tarvitse reagoida siihen. Se on se ydin siinä meditaatiossa. Eli toistaa ton vielä kerran, eli siis opitaan havaitsemaan se, mitä tapahtuu joko fyysisessä kehossa tai muissa kehoissa, eli mielen sisällä, mutta ei sitten reagoida siihen. Että enemmänkin hyväksytään se, nähdään se, annetaan sille tilaa ja annetaan sen liikkua vähän itsestään siihen suuntaan, mihin se on mennäkseen. Kyllä. Joo. Ja just tämäkin, että kun mä huomaan, että mä aloitin seuraa mieltä, mitä tapahtuu ennen kuin mulla tulee se kipu. Niin jossain vaiheessa mä huomasin, että mieleen tuli joku tietty traumaattinen muisto. Ei se ollut edes niin selkeä, mutta se oli vaan joku muisto jostain lapsuudesta. Ja sitten kun mä hyväksyin sen, mikä mielessä tuli, niin se kipukin lähti pois. Okei. Et siinä näki sen, että ennen kuin koska se trauma tuli mieleen, sit mä en halunnut muistaa sitä. Niinpä. Sitten vastustus aiheutti sen kivun. Just. Kun sulla tulee se jopa automaattisesti muistat epämukava ajatus, epämukava kokemus ja sitten se vastustus lähtee, kun on totuttu. On itse opetettu itsensä käyttäytymään niin, että tuota ei kohdata, joten jopa väkivalloin työnnetään se pois. Kyllä. Ja sitä voidaan kutsua nimenomaan vastustamiseksi, vastukseksi. Ja se vastustaminen luo sen kärsimyksen, mikä sitten manifestoituu fyysisenä kipuna. Ja sitten jos se tekee joka päivä, niin sitten sattuu polveen. Just, sitä enemmän se aina kasaantuu, se vastustus kasaantuu isommaksi koko ajan. Joo. Ja se on mielenkiintoista just tämäkin, että miten eri tavalla me pyritään pakenemaan sitä jotain juttua. Niin kun mä olin teini-ikäisenä, mä olin melkein 120-kiloinen. Kun mulla oli just nämä tunneperäistä syömistä, kun tuli joku tunne, niin sitten mennään syömään. Sitten ahmitaan, että ei ollut tuntea sitä. Joo, ja sitten tulee mielihyvää sit ruuasta ja siitä, että se liikkuu. Mielenkiintoista. On. Kyllähän niin hyvin helposti tulee just addiktio, tulee kaikennäköisiä asioita, kun haluat tuntea jotain muuta. Joo. Nyt mä haluan kysyä tähän vielä tästä meditoimisesta, että kun sä sanoit, että sä meditoit tunnin päivässä ja semmoista hiljaisuudessa, nyt mä oletan. Joo, kyllä. Ja se on se tapa, mitä sä oot tehnyt, niin koetko sä, että on muita tapoja meditoida? Kyllä. Tai minkälaisia tapoja? No, jokaisella varmaan löytyy joku erilainen tapa. On niitä monta tapaa käsitellä jotain tiettyä juttua. Kyllähän mä silloin olin kiinnostunut oppia jotain meditaatiotekniikkaa. Ja sitten mä olin Intiassa, menin johonkin jooga-ashramin. Siellä muun muassa opin tekemään joogaa. Mutta sitten osa sitä oli myöskin semmoinen meditaatio, mutta sitten se tekniikka, mitä ne käytti, niin se oli vaan, että jotain pyrittiin visualisoimaan jotain tiettyä juttua. Ja se mä huomasin, että se mulla oikein toimii. Just. Niin kuin, että se vaan, että keskittää mieleen jonkin tiettyyn juttuun, mutta se kuitenkin huomasin, että se mieli keskittyy, mutta se on kuitenkin kaikki nämä epämukavuudet kuitenkin tapahtuu kehossa. Et mulle tämä olisi jotenkin kaikkein selkein tapa. Se hiljaisuus. Niin. Ja just tämä niin oman kehon tunteisiin keskittyminen. Just. Se on mielenkiintoista just tämä, että miten sitä monin tavoin meditoimista voidaan tehdä. Ja oletko itse pohtinut tai tutkinut sitä, että mistä tämä sana meditaatio tai meditoiminen tulee? Itse asiassa. Mä tiedän vaan, että se jotenkin liittyy, siis se on sama kuin medicine, eli lääke. Se on sama juuri. Aivan, okei. Toi oli
uusi mulle, kiitos siitä, niin totta kai lääke ja luonnollista. Muuta en tiedä. Joo, minun tämänhetkinen käsitys nyt pitää sisällään tuon, kiitos siitä. Se on varsin kilpailutettava näkökulma. Ja aikaisempaan käsitykseen kuului, että se tulisi, jos mä muistan oikein, niin joko kreikan kielestä tai latinan kielestä, mutta näistä vanhemmista vanha sana, ja se tarkoittaisi pohdiskelua, mietiskelyä. Okay. Ja jos asia, mikä tarkoittaa pohdiskelua ja mietiskelyä, niin sitähän voi tehdä monella tavalla. Juuri näin, mikä ikinä itseään palvelee. Ja se on hauskaa, että mäkin olen vasta harjoittanut meditoimista, eli siis pohdiskelua ja sisäänpäin kääntymistä. Kokeillut tosi monia eri tapoja, mikä mulle toimii. Ja mua on kiinnostanutkin, mä olen usein kysynyt uusilta ihmisiltä, että miten he käsittävät sanan meditoiminen tai mitä heille se tarkoittaa. Ja mitä ikinä. Ja kun mä olen tehnyt tätä loppujen lopuksi vain 3 vuotta, mikä on lyhyt aika omasta mielestäni näiden asioiden ympärillä, niin pointtini tässä oli se, että olen sitten keskustellut paljon ihmisten kanssa, ketkä kokevat, että meditoiminen on turhaa tai tyhmää tai ajan haaskausta tai se ei toimi. Että se on se, että meditoiminen ei toimi. Ja se on ollut hauskaa, että varsinkin tämmöiset, että silloin kun mä aloin itse niin sanotusti kääntymään tälle henkiselle polulle, eli siis hyväksyin ihmisen todellisen olemuksen. Niin paljon oli sitten vastustusta ihmisiltä ja ystäviltä, ketkä sitten oli tottunut siihen, että näkemään mut baarissa vetämässä viinaa ja hakkamassa päätä seinään ja näitä tavallisia nuoren ihmisen juttuja Helsingin keskustassa. Okei. Niin semmoista vastustusta, että miksi teet jotain tollasta, että on ihan tyhmää ja kaikenlaista semmoista ihan ihmeä meininkiä. Ja sitten mä muistan, yksikin kommentti oli kaunis, että minäkin olen harjoittanut meditoimista ja se ei toimi. Ja mä katson sitä teijaria ja mä kannoin pitkään, että mistäköhän toi tulee tommonen, että minä olen meditoinut ja se ei toimi. Ja mä paljon kirjoittanut tästä aiheesta ja pyörittänyt just toi sama keskustelu tullut tosi usein mun mieleen. Ja mä pääsin siinä semmoiseen pisteeseen, että kun sä hiljennyt ja syvennyt ja alat pohtimaan ja teet kaikenlaisia tapoja, mitä et ole aikaisemmin tehnyt, et ole päässyt semmoiseen hiljaisuuteen, että olisi pyrkinyt semmoiseen hiljaisuuteen, mikä ikinä onkaan sit se metodi. Mutta ennen kuin se saavuttaa niitä hiljaisuuden tasoja, niistähän tulee ne traumat. Tulee ääntä, paljon sitä ääntä ja kipua ja paljon tämmöistä, mikä on koettavissa vaan sieltä sisältäpäin. Niin mun argumentti tähän, miksi ihmiset sanoo, että meditoiminen ei toimi, on nimenomaan se, että kun se alkaa toimimaan. Koska luullaan, että meditoiminen on saman tien semmoista, olen yhteydessä kaiken kanssa, kaikki on täydellistä. Jos se on saman tien sitä, niin se ei toimi. Joo. Se on ihan järki teoria. Näin. Eli niin sitä mä pohdin. Ihmiset lopettavat semmoisen aktiviteetin nimenomaan, koska se alkaa toimimaan, mutta se tuo semmoisia tuloksia, mitkä ei ole mukavia, ei ole niitä vaikea kohdata. Se käytännössä sä teet jotain, minkä sä luulet, että saa sulle se saman tien, niin kuin ollaan totuttu. Varsinkin minun ikäiset ihmiset, olen siis 29, totuttu saamaan nopeasti saman tien vastaukset heti puhelimesta tai tietokoneelta ja kaikki nämä mielihyvät saman tien huumeista tai kahvisokeri, kannabis, viina, nikotiini, älypuhelin, kaikki koko ajan saman tien niin nopeasti. Niin totta kai sisäinen rauha samalla tavalla. Tulkoon! Ja jos se ei tule, mitä tämä on? Miksi ei toimi? Pois tänne! Just. Joo, no mä itse ajattelen näin, että se on myöskin siitä, että kun siis tämä meditaatio
harjoittaminen mulle on myöskin opettanut sen, että kaikki mitä mä itse ajattelen, kaikki mitä mä puhun, kaikki mitä mä teen, niin ne kaikki vaikuttaa. Siis pitää ottaa itse vastuu kaikesta niistä. Ja meidän kulttuuri just vähän niin opettaa siinä, että jos ihminen vaikka joku kipu, niin heti meidän ottaa jotain puranaa. En mä halua tuntea sitä kipua. Sen sijaan, että katsotaan, että mistä tulee tämä kipu. Ja samoin mun mielestä myöskin meditaatio opettaa ihmisiä, että jos mä teen näin, niin se aiheuttaa tämmöistä juttua. Sitten hän ei halua ottaa vastuuta siitä, mitä hän tekee tai puhuu tai ajattelee. Eli kun elämme kulttuurissa, missä nimenomaan ihminen yksilönä ja kollektiivisesti helpostikin pakenee vastuuta, niin meditaatio on nimenomaan se medicine, se lääke siihen vastuun ottamiseen, Kyllä. vastuun kohtaamiseen. Niin ei ihme, että siihen on sitten niin suuri vastus. Kyllä. Koska se on kirjaimellisesti, nyt tehdään oikeita töitä. Näin mä ajattelen. Joo, kiitos, se on hyvä. Joo. Kyllä, semmoinen kysymys tulee mieleen, mä yleensä tykkään kysyä ihmisiltä aina, että mikä on ollut semmoinen tapahtuma, että mikä on niin sut ennäs herättänyt tähän. Ymmärsin, että olet joskus aikaisemmin ollut aika paljon tehnyt töitä ja elänyt ennäs normaali elämää. Joo, kyllähän mä ehdin sen, mun tuomio oli sen joku 10 vuotta työelämässä kuitenkin, jotain semmoista yhteensä. 20-vuotiaana aloitin tekemään töitä, olin jonkun verran käsitöitä ennen sitä, sitten oli sitä ravintola-alaa ja sekin vielä nimenomaan esihenkilöasemassa ja monen ravintolapäällikköä, mikä lisäsi siihen sitä intensiteettiä. Ja moni syvyyttä, mistä sai paljon oppia kaikenlaista kaunista, kiitos siitä. Siitä sitten tähän koulumaailmaan, että koulunkäyntiavustajana sain tehdä töitä näiden erityistuen tarpeessa olevien nuorten kanssa. Sitä sain tehdä jonkun aikaa ja niin siinä oli välissäkin opiskelin ja tein töitä. Niin pääsin tekemään festareilla tätä ravintola-alameininkiä sun muuta, että siinä oli se nyt just yhteensä kyllä, nyt 10 vuotta nyt oli ehkä vähän yläkanttiin, mutta kun kaikki kokemuskuukaudet laskee yhteensä, niin varmaan jotain 8 vuotta jotain semmoista ehdin eri ravintoloissakin sitten sun muuta. Niin, ja siitä sitten, no niin ehkä siksi 10 vuotta, koska sitten mä lasken, kun siitä lähti sitten yliopistoon, niin yliopistossa pari vuotta, niin kyllähän se ihan duunista menee, vaikka palkkaa ei saa ja velkaa vaan tulee. Taskut täyteen kiviä. Joo, niin sehän oli se mun, että kun tosiaan yliopistossa olin 1,5 vuotta tai vuoden ehtinyt olla. En ihan taas tarkkaan muista, mikä nyt mun aika menee vähän hassusti nykyään. Mutta mulle se oli ehkä se semmoinen viimeinen, että kun mä aikoinaan jätin siis ton, mikä tää nyt on, lukion kesken. Ja siitä menin työelämään ja työelämässä sitten olleena niin lopetin työt ja tein sen lukion loppuun, jotta pääsin yliopistoon ja näin. Niin kun olin ottanut sen varaslähdön sit siihen työelämään ja ajatellut, että sehän on tämä malli, mitä meille tarjotaan, että ole lapsi, sit sut varastaa ilo, sit sanotaan, että sä et saa ikin leikkiä, sit sä meet kouluun, sit soi kello, kling, tee näin, kling, tee näin, kling, tee näin, nyt nukkumaan, kling, tee näin. Ja se kunnes sä oot tottunut siihen kuuliaisuuteen ja luovuus on viety pois, sit sä meet töihin ja sit sä teet töitä ja pidät pääs kiinni. Tuohan on se, mitä tarjottu näin karrikoiden. Ja tietysti mä tein niin, koska nehän kaikki muut tekee. Niin sitten olin sen koulua käynyt, töissä käynyt, mutta se ei tuonut mulle kirjaimellisesti mitään tosi tyhjää elämää, ei täyttänyt sitä pimeätä
asiaa, sitä tuskaa. Se oli semmoista tosi pinnallista, ilman että mä tiesin, mitä se nyt varsinaisesti tarkoittaa, mutta se ei täyttänyt mua. Ei ollut merkityksellisyyden kokemuksia muita kuin pienissä määrin, mitä sit sai tehty vapaudessa ystävien kanssa tai mitä ikinä. Paljon hyviä hetkiä, paljon hyviä hetkiä, hienoja ihmisiä. Kiitos siitä, että on ollut, en sitä vähennä. Mutta se ei tullut koskaan sieltä koulusta tai työstä, että se tuli aina sitten ystävien luota yhteisöllisyydestä, mitä saatiin koettua. Niin sitten kun koin, että se perusduuni ei ollut se ratkaisu, niin päätin sitten kokeilla, että ehkä se yliopisto on se ratkaisu. Kun sitä mä en ollut vielä kääntänyt sitä korttia, koska niin moni muu sitten mun ikäinen yliopistossa on käynyt. Mä menin sinne yliopistoon ja mä huomasin tismalleen saman. Tää on ihan sama juttu kuin ne duunit ja ne koulut. Tää on ihan sama. Mikään ei ole muuttunut. Ainoa vaikka mun asenne oli huomattavasti parempi. Mä olin vanhempi. Mulla oli ne ravintolataustat sun muut. Niin mä osasin asennoitua sieltä, että nyt tehdään töitä, nyt tehdään tämä, että saadaan jotain ja mitä ikinä. Mut siltikin se oli semmonen vähän niin kuin nykyajan pop-biisit. Eli tyhjää ja äänekästä. Ei kun tarvinnut mitään. Ja näin sanon, että se oli mulle, minun henkilökohtainen kokemukseni. Varmasti on paljon ihmisiä tällä planeetalla, joita yliopistomaailma palvelee ja kiitos siitä, että näin on, mutta minunlaiselle ihmiselle, kuka on ollut pienestä lapsesta asti erittäin luova ja älykäs, niin se ei oikein se ei tarjonnut mitään. Niin mulle tuli sitten, kun mä löysin taas se itteni siellä sitoutuneena johonkin asiaan, mitä mä en edes ymmärrä, ja siinä näkyy se, että vielä 4 vuotta täällä istut. Täällä käytät kaikki aikasi ja alkaa painaa se, että okei, tää maksaa 30 tonnia, jos tän tekee, ja mitä ikinä nyt onkaan, nämä opintolainat, se plääni ja mitä ikinä. Ja silti se sama tyhjyys täältä tulee. Heti kun tietysti se alku huumasit yliopistossa laantunut. Niin sit mä kysyin itseltäni sen kysymyksen, että mikä juttu, että miksi tää on näin. Ja sit silloin mä muistan, mä kuulin sen ekan kerran semmoista sisäistä ääntä, mikä kuulosti vähän erilaiselta kuin se tavallinen dialogi, mitä tulee aina pään sisällä. Mä kuulin sen, ja siitä mä sen erotin, kun se oli paljon rauhallisempi kuin mun tavallinen dialogi, seesteisempi. Että muistan sen äänen, ja se oli enemmän kuin tunne kuin ääni. Mutta se oli kuitenkin minä puhumassa itselleni, mutta vähän erilaisella vakaumuksella. Silloin, nykyään ihan tuttuja juttuja kyllä, mutta silloin. Niin sanoin itselleni silloin näin, kirjoita johdonmukaisesti käsin ja kaikki järjestyy. Muistan istuneeni sohvalla ja ensimmäinen ajatus oli, että paskan marja, että voi olla näin yksinkertaista. Ja en mä mitään tehnyt. 5 vuotta meni ja se talven yli se synkkyys vaan syveni ja järkyttävää. Sitten taas 5 vuotta meni ja mä löysin taas sit samasta sohvalta ja kysyin sitä samaa kysymystä. Mistä ahdinko, miten tää lähtee pois? Ja sitten mun tuli taas se seesteisempi ääni tuli, että mähän sanoin. Niin joo, okei, tää, jaa. Kirjoita johdonmukaisesti käsin. Sitten mä muistan vaan heitin tuolivasti jo ihan saman, että okei mä teen sen. Sitten mä muistan, mulla oli jotain vihkoja kuitenkin. Mä otin yhden vihkoa ja sitten mä kirjoitin sen päivä 1. Mitä vittua, anteeksi käytäni. Mut siis käytännössä joo, että sitä mä oon nyt siitä asti jatkanut. Kirjaimellisesti se sitten johti sitten, kun kirjoitti käytännössä päivittäin vaan siis päiväkirjaa mitä ikinä, niin se johti sitten ensimmäiseen semmoiseen, mitä voisi sanoa hengelliseen havahtumiseen, että ilman mitään stimulantteja yhtäkkiä kokee semmoista, värit on tosi kirkkaita ja semmoista ihan ekstaasitiloja ja semmoista selkeyttä ja tämmöisiä, mitkä oli ja jostain ihan siis tavallisista keskusteluista tullut semmoista ihan siis tunteita ja paljon semmoista niin selkeästi nyt, että selkeästi vaikutti siltä, että se oli avain tämä
vaikkakin kirjoitin vain puoli vuotta. Ja sitten se johti siihen semmoiseen just tähän, mistä puhuttiin, tähän meditoimiseen ja sitä kautta vaan syvempää ja syvempää. Ja sitten johdonmukainen kirjoittaminen vei mut taiteen tekemiseen ja laulamiseen ja runojen kirjoittamiseen ja Suomen perinteisiin ja kaikkeen, mitä mä nyt oon. Että se on ollut mulle se väylä, johdonmukainen kirjoittaminen. Pitkä tarina, mutta siinä. Hieno tarina. Kiitos sinä. Joo, mielenkiintoinen. Joo. Tuli mieleen, kun sanoit, että se oli semmoinen seestinen ääni, mitä et ennen kuullut, niin olet varmaan tietoinen, että on näitä ihmisiä, jotka sanoo, että ne kanavoi jotain entiteettejä. Joo, kylläkin. Joo, tuttu praktiikka. Niin, onko sun mielestä olemassa tämmöisiä extraterrestrial entiteettejä, joka joku ihminen kanavoi? Mennään tänne aiheisiin sitten. Näihin aiheisiin haluan sen sanoa tämän, mitä voi englannin kielestä sanoa, disclaimer. Okay, joo. Eli kun ihminen kokee jotain, mitä tahansa, minkä itse kokee, ja sen jälkeen kilpailuttaa sen saman kokemuksen samoilla tai samantyylisellä kaavalla, ja se toistuu, tulos toistuu, niin silloinhan se pitää sisällään totuutta. Ja näinhän meidän empiirinen tutkimuskin, meidän tiede, hän toimii tismalleen samalla kaavalla, käsitykseni mukaisesti. Minä en siis tiedemies ole, mutta olen ymmärtänyt, että kun tutkitaan jotain asiaa, luodaan se ympäristö ja laitetaan se juttu, mitä tutkitaan, ja siitä tulee tulos, ja se toistetaan, ja sitten tutkitaan sitä tulosta. Ja mitä tulee näihin entiteettien kanavoimiseen sun muuta, niin paljonhan on kirjoitettu ja paljon on kerrottu tapoja, miten tämmöistä yhteyttä voi luoda, voi kokea, ja kun semmoisen itse saa kokemukseensa, niin siitä ei voi olla muuta kuin sitä mieltä, että sehän on totta. Eli sanon näin, että minun ei tarvitse edes uskoa, että ihmiset kykenevät siihen, vaan kokemuksen kautta tiedän sen todeksi. Okay. Mutta tiedän myös sen, että jos sitä ei pysty itse kokemaan, niin sitä on huomattavan haastava sitten uskoa todeksi, tai siis tietää todeksi, tai mitä ikinä sen näin on ollakseen. Tietysti on paljon ihmisiä, ketkä jos katsovat, kirjoittavat internettiin kanavoiminen sun muuta, ja sieltä tulee erilaisia tyyppejä, ketkä sitten väittävät näin kykenevänsä tekemään, niin puhuvat äänellä mitä ikinä, niin on joillakin ihmisillä helpommin sulattaa se tai uskoa siihen, että tämä on totta. Minä taas olen enemmän semmoinen ihminen, että pyrin epäilemään kaikkea mahdollisimman paljon, ja vain sitten, kun pystyy sen itse kokemuksen kautta todentamaan itselleni, niin voin sen hyväksyä jonkinlaiseksi mahdollisuudeksi, että tämä on totta. Samaan aikaan pitäen sitä mahdollisuutena, että olen ymmärtänyt jotain väärin tai olen ymmärtänyt itsessäni jotain hassusti, että se ei välttämättä olekaan se totuus. Pysyy se avoimuus sille, että on itsekin erehtynyt. Mutta kyllä, lyhyesti sanon kyllä. Tiedän sen todeksi ja tiedän, että se on ihan koettavissa oleva asia ihan melkein lähtökohtaisesti itse kullekin. Ihmisillä on se luonnollinen kyky vastaanottaa tietoa meidän energiakenttojen kautta antennista seuraavaan silmästä silmään ja näin edelleen. Joo, kyllä mä itsekin ajattelen, että onhan nyt montakin eri tapaa tehdä sitä, vaikka nämäkin, siis mä oon lukenut jostain nyt se henkilö, joka kehitti DNA-rakenteen, niin sekin sai sen niin kuin tavallaan kanavointina. Niin, kuin latauksena. Niin, latauksena. Tai mä ajattelen niin kuin
jotkut vaikka nyt elokuvajuonet, niin nekin tulee joskus, niin kuin vaikka tämä Matrix-elokuvat. Ja kaikki tämmöiset, niin kuin, missä näkee, että kun ihmisellä on tiettyjä asioita, mitä hän laittaa siihen elokuvaan, mitä sitten ymmärtää, että tämä on niin kuin kanavoitu tieto, niin se näkee, että miten ne tulee ihmisten läpi. Juuri näin. Ja siis sana kanavoida, sehän tulee sanasta kanava näin englannin kielestä. Kyllä. Ja kanavahan on siis, emme puhu TV-kanavista, vaan puhumme kanava, mikä on siis luikerteleva joki. Joo, totta. Eikö se ole näin? Joo. Ja kun mennään näille henkisille taajuuksille, niin paljon puhutaan virrasta, tajunnan virta. Puhutaan, mikä on ehkä jopa jokaiselle ihmiselle, kuka kieltää todellisen olemuksensa eli henkisyyden, niin flow-tila on tosi lähtökohtaisesti jokaiselle. Jokainen tietää, mikä on flow-tila. Ja sehän on flow, eli virta, virran kulku sulavasti. Kyllä. Niin mitä silloin tehdään muuta kuin kanavoidaan omaa korkeinta olemusta? Hyvä. Ei se ole totta. Täysin koettavissa silmien edessä. Mutta siinä sitten, mikä tässä tulee helposti tulee koen, että semmoista erehdystä, että puhutaan niin sellaisista ulkoisista entiteeteistä, millä on mielenkiintoisia nimiä ja sitten saadaan jännää tietoa jostain vanhoista ajoista sun muuta. Ja sitten ihmiset kokee, että kuka tahansa pystyy lähestyä näitä tajunnan tasoja, mitä ikinä, ja se on mielenkiintoinen maailma. Mutta koen se, että kun en tarkoita, että silloin kun ihminen se on siinä omassa virrassaan, omassa askeleessaan niin täsmällisesti mukana, että kaikki vain luonnistuu, eli ollaan tässä flow-tilassa, niin silloin ei kanavoida mitään muuta kuin tosiaan itseään, mutta silloin kanavoidaan tykkään itse sanoista korkeimmaksi olemukseksi, mikä on se todellinen sinä silloin, kun et pelkää mitään, mikä on saavutettavissa joka hetkiseksi olemisen tasoksi, vain harjoittelulla. Ja sitten tietysti voi ihminen, jos haluaa harjoitella sitä, että kuinka puhutaan jollekin äänille, jotka ovat sisällä, mutta ei kuitenkaan ihan sisällä, niin kyllä, mutta en lähtökohtaisesti suosittele sitä kenellekään. Enkä itsekään sitä kauheasti harjoita. Eli tiedostan, että äänet, mitkä kuulen pääni sisällä, ovat lähtökohtaisesti omani. Mutta meidän ihmisen tajunta on niin syvä ja monitahoinen. Ja kun peilaamme jatkuvasti itseämme toisiin ja kaikki toimii kuin kaikki elävä toimii niin peivimäisesti ja kaikumaisesti, niin voimme saadakin hyötyä, jos olemme metsässä ja koemme puhuvamme puulle tai maan hengelle tai mille ikinä, niin voimme kokea sen hyödylliseksi ymmärtää se tieto kuin erillisenä, mistä se tulee, vaikka se oli sillä lähtökohtaisesti kuitenkin itse puhumassa itsellesi. Mutta jos tutustutaan aiheeseen nimeltä ykseyden filosofia, niin siinäkin tämmöisessä ajatuksessa, että kaikki on yhtä, kaikki elävä on yhtä organismia, niin siinähän aina kun puhuu ihminen toiselle ihmiselle, niin silloin hän puhuu vain itselleen. Niin se ei loppujen lopuksi eroa millään tavalla, että me keskustelemme näin, puhun itseni kanssa, kun menen puhumaan tuolla pihalla olevalle koivulle, puhun silti itseni kanssa. Se on vain elämää eri vaiheessa, eri muodossa, eri spiraalisen olemassaolon syklin vaiheessa. Joo, mä ajattelin, että olisiko hyvä
laittaa tähän paussi, kun voisi tehdä toisen osan tähän, kun mä oon